Yhteistyössä Nokian Renkaat. Hei ystävä siellä ja hei ystävät täällä ja tervetuloa Teknavin podcastiin jälleen kerran. Tämä on värilähetys ja tervetuloa jälleen nauttimaan moottoriurheilun vanhoista tarinoista ja myöskin ajankohtaisista teemoista. Markku Aleen, hei vaan sinulle. Hei hei. Me olemme tässä meidän podcast-sarjassamme käyneet tätä sinun uraasi läpi jo sieltä 60-luvulta. Ai sieltä asti. Joo, Noniin. vinhasti olemme tätä sinun kaunista historiaasi läpikäyneet, mutta tällä kertaa käymme läpi tätä sinun uraasi sieltä niin kuin ralliuran jälkeen. Aha. Eli nyt ollaan lähellä jo tätä päivää. Se on niinku eläkettä. Niin, mutta nyt pitäisi olla muisti terävimmillään, kun Just tullaan näin. jo lähelle tätä Saa hetkeä. nähdä, mitä siinä käy. Mutta eiköhän me lähdetä heti liikkeelle. Eli nyt ollaan suurin piirtein tuossa vuodessa 1993. Joo. Miehellä on ollut ikää semmoiset reilu 40. Parhaassa iässä. Parhaassa miehen iässä, mutta hommat tavallaan Toyota Subaru taakse jäänyttä elämää, mutta miten se ura ja ajatukset sen jälkeen, mitä sulla oli niin kuin mietteitä? No kun mä sanotaan, eihän mä lopettanut totaalisesti, että mä ajoin vähän Toyotalle Afrikan kilpailuja, Belgian Openia ja tämmöistä Toyotalle. Joo. Ja sitten jokunen kilpailu Subarulle, ettei se täysin loppunut. Sitten mä aloitin niitä ajaa jäärataa Ranskassa. Kyllä. Andros Trophy. Joo, tämä onkin seuraava juttu, mihin lähdetään aika nopeasti. Mutta tuliko sulle tarjouksia eri autokilpailuihin tai vielä niin kuin MM-rallitiimeihin vielä? Tuli ehdottomasti, että yksityisiä tiimejä halusi, että mä ajan joitakin, mutta mä en mä ajanut oikein mitään. Joo. Et mä kävin Paraguayssa kerran ja Argentiinassa kerran ja mitään, mulla oli tämmöisiä kuitenkin privaattikilpailuja, privaattitiimejä. Sulla oli kuitenkin sitä MM-rallihistoriaa jo siinä kohtaa, jo se reilu 20 vuotta jo. Ainoastaan. No aika lailla, mutta se on iso pätkä sitä, ja sitä ihan kipinää pitisi vielä sitten saada omiin erikoisralleihinkin vielä. Mutta se, mitä sä puhuit tuossa äsken, niin sä ajoit tätä jääratasarjaa Trophy Andros Kyllä. Ranskassa 90-luvun puolivälissä. Ja se on ollut varmaan sullekin mielenkiintoinen, koska sinä olit kuitenkin jääradan Suomen mestarikin vuodelta 70. Oliko siihen helppo liukua tavallaan aivan uudenlaiseen maailmaan? Ei todellakaan, ei. Mä menin sinne vähän takki auki. Niin kuin aina. Niin kuin aina, joo. Mutta ei tullut montaa voittoa 4 vuoden aikana. Et Ivan Müller oli se kaveri, joka mua myllytti siellä. Että sen kanssa mä voitin Samoni 24 tuntia. Erik Helarin kanssa, joka on voittanut myös Le Mansin, tämmöinen prototyyppikuljettaja. Ja Ivan Müller oli todella hyvä niillä säännöillä, kun ajettiin Ranskassa. Sehän oli 4-pyöräohjaus se Opeli ja hirveät hevosvoimat ja pienet nastat. Yes. Et se oli vaikea hallita suomalaisen mun mielestä. Mä ajettiin liian paljon latia. Okei, joo. Ja Ivan meni taas suoraan niin kuin ratamiehet tekee. Mutta siellähän oli paljon tehtaanautoja, Pemaria ja Toyota ja Opelia. Erittäin hieno sarja, aivan mieletön. Milläs kalustolla sä ajoit? Opelin Tigra. Se oli Opeli. Joo, ja Astra. Mutta sitähän sanottiin, että se oli todella korkeatasoinen. Siellähän oli Formula 1-kuljettajikin, Alain Prost, Jacques Villeneuvekin kävi siellä. Kyllä, kaikki kävi. Ja Ivanhan, niistä oli sitten aina mittari, ketä kaikki katsoi, että kuka sille pärjää, mutta mä en pystynyt voittamaan Ivanin 4 vuoden aikana sanotaan 3-4 kertaa. Mm-hmm. Ja mä menin sinne sitten mieltä, että Suomi-poika näyttää, mitä jäärätä ajetaan. Joo, Suomen mestari tulee ja pyyhkäsee. Imppimies. ei onnistunut. Mutta minkälainen se kilpailu, missä te ajoitte? Aina hiihtokeskusten parkkipaikalla tehtiin ne oli hienoja alueita. Parkkipaikalla? Joo, ne jäädytettiin, joskus aloittiin joulukuussa jäädyttää ja me aloitettiin tammikuussa sarja ja se loppui maaliskuussa. 7 viikonloppua. Oho. Hienoja keskuksia. Joo. Aivan mieletön, että siinä meni 4 vuotta, niin kuin sanotaan puoli vuotta vuodesta aina, niin kuin, että ei ollut muuta kuin vaan jäärataa. Ja se oli tehtaan peli. Jassoo. Mutta sulle tuli vähän sitten kesälomaakin siinä aina. No siinä välillä tuli soole otettu kesällä, joo, kyllä. Mutta varmaan oli erittäin suosittu kilpasarja tommoinen. Sehän on vieläkin voimissaan, mutta silloin se oli sanotaan 95, 98 asti, niin oli todella hurja suosio. Kyllä, joo. Mutta sitten sä puhut tuosta Belgian sarjasta. Kun mä katsoin, että sä oot pari kisaa Toyota Celikallakin siellä 95. Mikäs juttu se oli? Siinä oli semmoinen
Siinä oli tupakkayhtiö ja sitten oli Castrol ja Toyota, jotka se oli tehtaan auto, mutta niin kuin Belgiassa haettiin. Sitten mä oon jossain muuallakin, oliko Portugalissa, mä oon myös Toyotan jotain hommaa. Se voi ollakin, jo. Siellä oli erillisiä tämmöisiä pikkukisoja. Mutta nämä oli pieniä kilpailuja. Joo. Ja sulla oli kartturina siellä Riipisen Ilkka. Joo. Entinen Grönholmen Markuksenkin kartturi. Miten sä Ilkan otit völjyy? Kivimäki ei kiinnostanut ajaa niitä kilpailuja. Jaa. No niin. Se oli kyllästynyt. Joo, se voi olla, että ryppyrakkaudessa. No sekin voi olla just näin. Yli 20 vuotta yhdessä, niin hengähdystauko tekee hyvää. Kyllä. Nykyään te olette edelleen kuin paita ja perts. En mä tiennytkään. Olette te veljeksiä. Mutta käydäänpäs läpi hiukan tätä sinun saagaasi sieltä 90-2000-luvulta, kun näitä erilaisia tapahtumia, rallitapahtumia, niitä on hirveät määrät sulla näiden viimeisiä 30 vuoden ajan. Ja otetaanpas yksi näyte ihan kotimaa Suomesta. Seuraavaksi ajetaan jo kelloa vastaan. Aika-ajot on jaettu 2 lohkoon, legendat ja tähtikuljettajat. Vain lohkojen nopeimmat etenevät finaaliin. Muistuuko mieleen jo? Nyt joo, tiedän. Mistä sä tämmöisen löysit? Teknavi. Teknavi, joo. Ollaan me tuollakin oltu. Siinä äijä puhaltaa. Mä oon todella ylpeä susta. Okei, kiitoksia. On se hyvä, että sä oot kerrankin musta ylpeä, että normaalisti haukut aina, että lisää vauhtia. Ei, kyllä mä yritin parhaani, mutta tää on niin pienestä kiinni, että tässä ei tiedä yhtään, miten tässä käy. Joo, mä olin Osieri ja Latvalan takana. Ne sanoivat, että hei, hyvin menee. Ja molemmat hymyili ja katsoi toisiinsa. Se on aika hyvä merkki. Jos ei ne vetänyt Hollywoodiin. No ei tietenkään, Joo. Legendasarjan ykköseksi ajaa lopulta Hyundain VRC-autolla Markus Grönholm. Tähtikuljettajien nopein on yllättäen Norjan Citroën-kuski Mats Östberg. Vaikka ikänestori Aleen jäi kisan peränpitäjäksi, niin mestari jaksoi hymyillä vielä kisan jälkeen. Markku, taisi olla sunkin uras yksi ainutlaatuisimmista päivistä. Kyllä, tää oli, jos oli DTM silloin 95-6 iso hässäkkä, mutta kyllä tääkin oli, että tässä oli hieno fiilis. Se, että ajo meni miten meni, mutta kuitenkin päivä oli mun mielestä aivan mieletön, että iso kiitos siitä Nesteelle, Folkkarille. Mä sain mielettömän elämyksen. Kaikki oli tyytyväisiä sinun ja sun esitykseen. Okei, thank you. Ja kaikki. Joo, kyllä siinä suhteen. Ja miten se auto, siis sä sanoit, että Kykkimen kanssa oli vähän Ei, kyllä kaikki, mutta se, että kässärin käyttö ja tämmönen kaikki, että se olisi niin kuin nyt jos ajat, niin se olisi ihan eri. Totta. Mutta ei valiteta, show oli hieno, paras voitti ja legendat oli kovia kaikki. Legendat elää. Legendat elää. Joo. Mutta kyllähän teitä kutsutaan aina, teitä vanhoja mestareita, erilaisiin tapahtumia ja yleisö on. Ja tämä oli 2014 Neste All Rally Helsinki Battle Hietalahden ympäristössä. Se oli hieno show. Aivan, hieno kilpailu. Kyllä. Ja kaikki oli paikalla, sanotaan. Ilma osannut tätä luettelua, tosi raju. Mm-hmm. Ja siellä oli noin reilut 20 000 katsojaa tuolloinkin. Mutta se, minkä takia tämän näytteen halusin juuri ottaa, että onhan tässä maassa järjestetty monenlaisia, niin kuin sä tuossakin äskeisessä otit esille, Helsingin DTM 95 ja 9-97. Lappalaisen Robertin järjestämä Sörnäisten radalla. Se oli Robertilta kova veto. Oli, ja ei sellaista ole Suomessa kuitenkaan. Eikä tule. Ei varmasti tule. Ei. Ja 95 säkin ajoit siellä. 3 eri autolla vielä. Hetkonen, niin se oli sitä ITCtä. Eli DTM, se oli niinku kalustolla, joo, mutta se oli niinku ITC-sarja, mitä sitten ajettiin. Joo. Ja sitten siinä oli siis lisäluokkina oli Porsche tämä Carrera-kappi ja sitten oli Maserati. Maserati-kipli oli just niin. Näin. No niin. Aivan järkyttävä auto. Ai. Oli karmea. Mutta sulla oli ihan kauhea ohjelma. Ihan liikaa. Monta lähtöä, siis oi. Joo, kunto loppu. Mutta me elettiin aika moista semmoista moottoriurheilubuumia siihen aikaan, ja siellä oli Kekeit ja JJ, ja Häkkisen Mika oli kovaa valuuttaa, F1 kävi siellä. Ja sitten oli Larini Ferrarilla, Formula. Niin oli, joo aivan pyörähteli siellä. Ja aurinko paistoi, ja sen ensimmäisen vuoden 95 viikonvaihteen aikana oli
noin 120 000 ihmistä siellä. Se on mieletön määrä. Joo, jopa minäkin olin siellä nauttimassa tunnelmasta, mutta miten sä muistat ton vuoden? Porukka oli, mä muistan jossain haastattelussa sanoa, että ei tämä näytä ollenkaan Suomelta, tämä on niin erikoinen juttu. Olihan se ilma ja kaikkia, sitten meren lähellä kaikki tuli veneillä sinne. Hotellista tultiin veneillä ja kaikki, olihan siinä oma semmoinen elämys ja kaikki tämmöinen, että ajetaan Helsingissä, niin on se suuri elämys helsinkiläiselle. Joo. Mutta miten tämä sun DTM-historiassa sitten? No siitä ei kannata puhua mitään. No eikö se nyt vähän, sä kävit vähän ajamassa Saksassakin? Niin mä olin Saksassa ja Portugalissa ja Italiassa ja ne oli testejä kaikki, mutta en päässyt sisään. Oli niin kuin sanotaan, auto ei ollut niin hyvä kuin mä aloitin. Okay. Se oli testiauto. Et se ei ollut niin kuin sanotaan tehtaan auto, mutta mun mielestä siitä puuttui jotain, mutta en tiedä mitä. Niin. Mutta ihan oma lajinsa. Ihan täysin, hei. Sinne ei kannata lähteä tökkimään, että ei siellä ole mitään mahdollisuuksia pärjää, jos se meni niin kuin meikäläinen meni. Vähän takki auki. Joo. Mutta niin kuin sanoit, niin kokemus hieno. Kokemus hieno ja tuskin ihan lähivuosina nähdään samanlaista Suomessa showta. En usko, että tullaan näkee oikein. Me toivotaan, että jonain päivänä, mutta vaikea järjestää. Että kiitos Roopelle hienosta Roope teki hienon viikonlopun. Se oli kyllä. Joo. Käydään rengasasioihin seuraavaksi. Okay. Eikö se ole hyvä juttu? Kato, kun mehän ollaan tässä podcast-sarjassamme käyty läpi Nokian renkaiden vähän historiaa ja ollaan käyty talvitestikeskuksessa ja ollaan käyty tehdasesittelyssä ja ollaan tutustuttu uuteen innovaatioon, mutta kyllä se jo, nyt kun eletään tätä kevään haminaa ja muutenkin, niin kesärengasaikaa. Jos se on vähän sitä, niin katsotaanpas oikein esimerkki siitä, miten sitä Nokian rengasta valmistetaan. Ja me päästiin viime vuonna oikein paikan päälle. No niin. Yhteistyössä Nokian renkaat. Mutta tarkastellaanpa nyt lopputulosta hiukan tarkemmin. Kun lähdetään ihan tuolta jalka-alueelta liikkeelle, niin kaapeliydin on ensimmäinen, joka tarkoitus on pitää rengas tiukasti vannetta vasten. Sitten seuraavana tämän kaapeliytimen yläpuolella on Apex-kumi, joka on kumikomponentista jäykin. Taas kerran todella tärkeä renkaan käsiteltävyyden kannalta, eli välittää voimia renkaan jalalta pintaan. Ja sitten jos lähdetään muuten tuosta kaapeli ja Apex-yhdistelmä ympäri, näkyy nämä runkokoordit, jotka kiertää koko renkaan jalalta jalalle. Ja se, että jos ei runkokordia olisi, niin kun renkaaseen lyödään painetta, niin rengassa pullistuu kuin ilmapallo. Että se on se, joka välittää voimaa, kantaa kuormaa renkaassa. Sisäpuolella meillä on inneri, eli innerikumi yleensä koostuu kahdesta eri kumisekoitusta, on butyyli ja insulation. Butyyli on se tärkeä sisäpinnan sekoitus, millä pidetään renkaassa ilma. Eli autorenkaissa ei tarvi sisäkumia, koska meillä on tämä butyyli. Pojat ihan pihalla. Ulkopuolelle niin meillä on yleensä 2-3 eri kumikomponenttia, eli on clinch-kumitus jalka-alueella. Se tulee sinne vannetta vasten, vähän jäykempi kumitus. Sivupintaan normaalisti sivupintasekoitus, mikä on sitten selkeästi joustavampi, tuo siihen renkaaseen sitä tunnokkuutta. Ei niin jäykkä verrattuna sitten esimerkiksi näihin pinta-alueen kumituksiin. Ja sitten saatetaan käyttää olkapääalueella sitten erinäköisiä kolmiosaisia sivuvahvikkeita. Ja viimeisenä sitten kun mennään pinnan alueelle, niin melkein nukkuu. Olevat kattoa. Mahdollistaa sen, että rengas pysyy muodossaan. Se on jämäkkä. Se tuo nimenomaan jämäkkyyttä renkaalle, eli ajo-ominaisuudet, jarrutukset, kaikki teräsvöiden ansiosta erinomaisella tasolla. Niiden yläpuolella oli JLP-käärintä. Sen tärkein tehtävä on pitää tämä teräsvyö paikallaan. Sitten lopuksi se tärkein, eli pintasekoitukset, millä haetaan sitten ennen kaikkea niitä rengasominaisuuksia. Totta kai tärkeimpänä on se lähempänä pintaa oleva sekoitus, se, joka tuo meille pito-ominaisuudet, tuo kulumiskeston. Kyllä siis koostuu rengas aika monesta elementistä. On todella. Yhteistyössä Nokian renkaat. Kundit aivan sekaisin. Et näinkö todella, tämä rengas valmistuu? Hienoa tekniikkaa. Mutta eipä tätä tajua edes ennen kuin sä oot itse kuuntelemassa ja katsomassa, että miten rengas valmistetaan. Jos me puhutaan nyt näistä kesärenkaasta, niin ainahan kuitenkin puhutaan, että panostetaan enemmän talvirenkaisiin, mutta kai sillä laadulla on tärkeyttä myös kesärenkaassa. Totta kai. Urasyvyys ja kaikki tämmöinen sateella ja asfaltilla kesärenkaalla, niin se on tärkeää, että sulla on sitä uraa.
Sehän sun pitää sen auton niin kuin siinä linjassa. Joo, ja aina kun puhutaan niin kuin turvallisuudesta, niin aina yleensä puhutaan vain talvirengasta, kitkaa, nastaa, mutta kyllä kesärenkaan tärkeys on noussut. On tärkeä asia, et joudu aquaplanein vesiliirtoon. Millaisilla renkailla sinä olet vuosikymmenien saatossa ajanut? Vaikka minkälaisilla. Samalla renkailla kevät, kesä, syksy, talvi? Ei, kyllä Joskus mulla on niin kuin, mä itse pidän siis nastarenkaasta. Joo. Mulla on sen verran vaikea mennä mökille, niin mä tarvin aina talvirengasta, jos on mahdollista. Mutta onhan kitka myös, kun pyöritään kaupungissa, niin kitka toimii. Joo. Ja kesärenkaasta totta kai, että sulla on sitä urakuvio tarpeeksi siinä. Sehän sun pitää niin kuin tiellä sen auto. Näin on. Ja sitten kun puhutaan, kun tänä päivänä näitä sähköautoja tullut, niin sekin vaatii renkailta jo aika paljon. Se on ja ihan... kaikkihan nämä Nokia-renkaiden nämä renkaat, nehän soveltuu myöskin sähköautoille. Totta kai. Mutta mitäs huomiota sun mielestä täytyy niin kuin sähköauton renkaille? No sanotaan, että se on parempi Nokia vastata. Mä en sano yhtään mitään. Et mun mielestä totta kai hyvä rengas se täytyy olla tukeva rengas, kun sähköautot on painavia. Kyllä. Et siinä on hyvä runko. Joo. Ja totta kai kuvio on tärkeä. Joo, se kuormitusluokka, se on tärkeä, että muutenhan rengas kuluu nopeasti ja tulee vitoja. Tulee huojovo, jos se on liian pehmeä runko. Rengaskoko, se on yleensä suurempi kuin näissä polttomoottoriautoissa. Sähköautossa on aina iso rengas. Joo. Ja sitten yksi huomio, mikä mekin aina näissä meidän testeissämme, äänitaso. Mitä pitää ääntä. Niin. Sekin on aina, että pitäisi erittäin tärkeä. Ammattimiesten valita tavallaan sulle sähköauton renkaat, että tietää ja sen täytyy minkälainen. muistaa, kun sähköauto on hiljainen, niin sullahan ei voi olla kova ääninen rengas. Et siitä ei tule kiva ajaminen silloin. Se on sitä. Hirveä jyminä, niin ei sitä kukaan kuuntele. Se on sitä ajomukavuutta. Se on juuri näin. Et tänä päivänä nämä rengasasiat kyllä on entistä tärkeämpiä, kun autot muuttuu. Ja porukka tietää, mitä ne haluaa. Asiakas haluaa. Senpä takia olemmekin näin tärkeällä asialla Nokia-renkaiden kanssa olleetkin. Meitäkin täytyy päivittää. Se oli sellaista, sitä täytyy muistaa, pitäkää renkaistanne hyvää huolta. Ja tämän jälkeen siirrymmekin, no niin kun laput löytyvät, olemme täällä ja jatkamme täältä. Niin kuin huomaat, niin käsikirjoitukset ovat hyvät, mutta erittäinkin sekavat. Eikä, kun se oli täällä. Sitten menemme rallin maailmaan. Sähän osallistuit sitten Suomen MM-ralliin 2001. Muistatte Ford Focus VRC. Kyllä. Ja minkäs takia osallistuitkaan? Tuli määrätty ikä täyteen. 50. No niin kai se oli joo. Mitäs kautta tämä tarina saa lisää lihaa ympärille? En mä muista, miten se lähti, että se oli alkuun erittäin vaikea saada se paketti kasaan ja sitten Fordi lähti mukaan siihen. Joo. Martin Whittaker, jos en mä nyt väärin muista, oli tallipäällikön nimi siihen Fordin. Joo. Joka sitten, mulla oli Sulberin Mikan niin kuin Focuksen kori, mutta kaikki muu tekniikka tuli Borehamista, Fordilta. Aha. Tehtaan vehjä. Hieno kokemus, aivan mieletön viikonloppu. No siis ihan varmaa. Ja mä muistan vaan, että se mediahuomio oli aika kova. Joo, näin on, että silloin jollain lailla tuli fiilis sellainen, että mä oon tehnyt jotain oikein, niin kuin Jyväskylän aikaan. Ne voitot ja kaikki, mitä siellä on pyöritty toi 20-30 vuotta, niin kyllä se suosio oli hieno. Se tarvitsee aina semmoisen pienen hengähdystauon, kun sitä menee monta vuotta yhteen putkeen, yhteen ralliin. Menee vaan niin kuin eteenpäin. Joo. Ja sitten kun se ura tavallaan vähän jo loppuu, mutta siellä on välissä eri kisoja, mutta sitten sä huomaat taas, kun tulet Jyväskylään, että vau, näinkö siistiä tämä on ollutkin. Siellä lapset oli kasvanut kaikki, niin. Että oli lastenlapsia ja kaikki tällaista, että se oli niin kuin mieletön tämä porukka, kun tuli moikkaamaan. Uusi sukupolvi. Täysin. Mutta sitten sulla oli N-ryhmän Subarulla, vedit Costa Smeralda-rallejakin Sardiniassa muutama otteeseen. Joo, se oli Subaru Italia, kun pyysin mua ajamaan ja vielä voitettiin se. Meillä oli Mitsubishi vastaan kova kisa, niin mä voitin varmaan sekunnilla. Joo. Ja Riipisen Ilkan kanssa oltiin siellä. Silloinkin. Kyllä. Kyllä niitä on tullut tehtyä. Ei se ralliura ihan siihen loppuun. No ei, mutta ne oli vähän semmoisia elämyksiä. Mentiin hakemaan taas vähän fiilistä. No nyt seuraavaksi päästään aikamoiseen elämykseen. Otetaan hidasta vauhtia vielä tähän kohtaan. Me vähän nähdään, että minkä tyyliseen asiaan tässä seuraavaksi perehdymme. Otetaan tämä näyte ja tämä on pitkä aika. 2016 on tämä näyte. Markku,
Mitä me tehdään? Oletko tehnyt ratkaisu? Oon tehnyt ratkaisun, että nyt meillä on 3-akselin manni, vähän helpompi kuin toi 4. Niin. Ja nyt lähdetään pienelle tämmönen tutustuminen reissu Tervaholle. Minkälainen on niin kuin kuorma-auto trial. Juhuu! No niin, tehdään nyt loppuun. Tämmönenkin on ollut. Perkele. On se pelimies. Markun laajalla moottoriurheilukokemuksella mitattuna tämä on varsin erikoista kyytiä hänellekin. Tuo 4-akselinen oli huima. Tää on niin kuin sanotaan semmoinen siitä 20% ehkä helpompi ajaa. Sitten alkaakin se totinen puristus. Voimansiirtoon totutteleminen alkaa heti. Tää vaihtaminen ei ole helppoa, hei. Tää lyö suun vinoa. 4-vaihteinen peruslaatikko sisältää 16 nopeuksisen vaihteiston. 8 hidasta ja 8 nopeaa. Tasaspyörästön lukot on joka akselille. Täällä on sitten näitä 6 eri asentoa ja jyrkkään kun mennään, niin nyt mä menen ykkönen päällä ja lähden moottorijarrulla alaspäin. Joo. Ja tää ei ole vielä niin jyrkkä toi, että siihen tarvii laittaa lukkoja päälle, mutta nyt tarvii. Nyt lyön nämä lukot päälle. 3-akselisen yli 10 000 kilon paino tuntuu takapuolen alla. Eteneminen tällaisella massalla, penkereiden, vastapenkkojen ja korkeiden maavallien röykytyksessä on äärimmäisen epämukavaa. Tämähän liukuu sun käsissä ihan kuin ihovoide. Tää on niinku Nivea Sport. Nivea Sport. Ajolukutaito on oltava kuljettajan näpeissä. Kisatilanteessa kakkoskuski hoitaa lukot ja neuvoo kuljettajaa oikeissa ajolinjoissa. Joo, hyvin menee, hyvin menee. Hyvin menee, mut menkö. Joo, anna mennä vaan. Eikö se ole pelottava toi, kun et mitään niinku tiedä mihin se... Ja se 4-akselinen lähti sit rojahtaa aina niinku pam. Taisi kainalot kastuu. Kato sieltä sit poika vähän, että mennään. Tällaista. Kaikkea sitä on kokeiltukin. 10 vuotta sitten Etelä-Saksassa oltiin kuorma-auto trialia Muistan hyvin nyt. Mannilla. Oli hurja. Mutta tämä vähän tuli aasisiltana siihen, että sä oot osallistunut siis Paris-Dakar erämaa-ralliin Iveco kuorma-autolla. Joo, silloin vauhti oli ehkä pikkusen kauan, mutta kyllä noikin hitaasti jouduttiin varmaan jossain kohtaa, sielläkin mentiin, kyllä ne. Mutta siis sä osallistuit 3 Dakariin. Oliko se Ivecolla 2 kertaa? 2 kertaa Iveco, joo. Ja Isuzu D-Maxilla 1 kerran. Miten sä tämmöiseen aivan ralliin lähittäisiin, voi ralliksi sanoa. Miten sä siihen niin ajauduit? Se oli tämmöinen, Dakarhan on tämmöinen seikkailu. Seikkailu enemmänkin. On. Tai siis kilpailu todella, mutta seikkailu. Niin. Mä jouduin sinne silloin, että mä olin kelkkailemassa, oliko Levillä kauan sitten. Niin. Ja sieltä tuli italialainen kaveri juttelemaan mulle, että haluaisit lähteä Dakariin. Enkä mä tiennyt oikein mitä se mulle höpötti. Mutta kuitenkin siitä se lähti sitten ja ne pyysi Iveco, että tuut mä testeihin. Ja sitten mä ajoin testin niille ja kaikki ja ne tykkäsit, menee todella hyvin. Ja siitä se sitten lähti eteenpäin ja sitten mähän jouduin myös kouluun, tämmöiseen dyynikouluun Tunisiaan. No just varmaa. Ja se oli hurja homma, koska siellä täytyy lukea dyynejä, että mistä pääset ylös. Niin, opetella se. Opetella se ja mistä oli kamelit mennyt, missä on kamelin niin kuin tallaama kohta, niin siitä piti aina lähteä, yrittää niin kuin dyyni ylös. Ja kaikki, ja sitten oli järkyttävän kuuma paikka. Tämä oli hyvin läheisiä Libyan rajaa, dyynit ja silloin mä ajattelin, että kyllä mun suu on taas vähän liikaa puhunut ehkä, kun mä oon täällä. Mutta ei sitten mitään siitä. Sitten dyynikoulu selvitettiin ja ne antoi hyvän arvosanon mun ajamiselle ja lähdettiin kisaan ja en edes tiennyt mihin joudun. 2 viikkoa. Olisiko se ollut 12 000 kilometriä ja päivävauhti oli 700-1200 kilsaa päivä kuorma-autolla huomioon. Niin mä oon elämässäni 2 päivää niin kuin unohtanut, etten muistanut missä on. Oho. Kun mä tulin Senegaliin, Maaliin. Se oli hurja homma, hei. Se oli aivan hurja homma. Se oli jo niin kuin sanotaan, otti voimille todella. No henkisesti. Erittäin raju, erittäin. Siellä oli kabinissa, meitähän on 3. Joo. Oli teknillinen äijä, insinööri, sitten oli kartanlukija ja meikäläinen ja niin. 3 huutaa siinä täysillä ja mähän pelkäsin ajaa dyyne ylös. Ja ne aina ennen kuin dyyni alkoi, ne huusi, nyt keskityt vaan tähän hommaan ja mä en ollut missään nimessä hyvä dyyneissä. Joo. Mä ajoin joko liian kovaa tai liian hiljaa.
Se täytyy osaa lukea. Juuri näin. Mutta se vaatii vuosien kokemuksen ennen. Ja rohkeutta. Joo. Koska sä et tiedä yhtään, kun tulet dyynin päälle näin, että mitä sieltä putoaa ihan suoraan alas. Kyllä. Ja se mua pelotti aina, että jos siellä on tyhjää ja sinne lähdetään. Joo. Se oli pelko. Joo, ilman henkilövaurioita ei ole minä vuonna päästy. No joo, siellä oli hurjia. Mäkin näin silloin, olisiko se ollut 2 tai 3, kun vietiin paketissa pois. Moottoripyöriä kylläkin. Joo. 2005 oli se kerta, kun teidän autokunta pääsi ihan maaliin saakka, mutta ne 2 muuta sitten keskeytyi. Kyllä. Teidän. Mutta se on varmaan ihan yksi sun uras tämmöisiä niin kuin kovimpia. Oli ehdottomasti. Ja sanotaan, että iso suu taas oli siinäkin, että joo, mä lähdin Dakariin. Niin mä en edes tiennyt, mitä mä lupasin niille. Sua on viety Levin hangilla. Joo, kelkalla ja sieltä sitten dyyneille, mutta tulihan tehtyä ja maaliin päästiin. Kyllä sä oot ottanut, kaikki haasteet oot ottanut vastaan. No joo, mutta kyllä toi oli. Ehkä jos nyt sanon jälkikäteen, niin en olisi ottanut, jos en tiennyt, mihin joudu. Mutta hoidettiin homma. Kylmää oikein nämä sun tarinat, mutta totta ne on joka sana. Ei uskoisi. Niin ja me käytiin semmoisissa maissa, missä mä en ollut Mauritius, Mali, Senegali, kaikki eri. Siis oli aivan huimia Afrikka. Mä en ollut paljon Keniaa ja näitä, Ugandaa ja näitä maita käynyt. Mutta mä en ollut koskaan ollut tuolla alueella, niin kyllä näkin, mitä oli alkuasukkaiden, minkä näköistä siellä oli. Onneksi ne ajat on takanapäin. Onneksi joo, ei, mutta kokemus, kun maaliin päästiin, niin oli hieno. Ja osaat arvostaa edelleen niitä kuljettajia, ketkä on mukana tuollaisessa rääkissä. Nythän se on vaan muuttunut, kun saetaan Saudi-Arabiassa, että sehän on tullut täysin eri. Siitä on tullut sprinttikilpailu, mutta meidän aikaan se oli vielä vähän tämmöinen erämaa. Todella niin kuin seikkailu, niin kuin sanoit. Seikkailuralli. Näin. Mutta todella, kyllä sä oot ollut monessa mukana ja eri tapahtumissa. Ja otetaan taas yksi hyvä esimerkki tästä hyvinkin tunnetusta kilpailusta, missä moni sankari yhtyy sinne ja te näette monia vuosien jälkeen. Katsokaapas tätä, aikaa on tästäkin. Yksi Sanremo-rallin suosituimmista erikoiskokeista, Collesan Bartolomeo täyttyi taas legendaarisista autoista ja kuljettajista. Klassikkotapahtuma oli kuin aikamatka rallin kultaisiin vuosiin. Klassikkotapahtuma. Vaikka edessä oli varsin leppoisa pressitapahtuma, niin Markku otti ammattimiehen otteen homman hallintaan jo edellisenä päivänä. Joo, Markku, miltä se tuntuu palata pääkallon paikalle? Hei, tässä näin pientä muistelua ja näkee vähän vanhoja pelejä, mutta ihan maketa. No siis näitä pätkiä vedetään siis parin päivän aikana. Nämä on tuttuja pätkiä siis Sanremo rallistakin jo sulle. Joo, en mä nyt enää muista muuta kuin tämän kurvan tai tämän niin Tää on varmaan ollut 30 vuotta tääkin kohta, tää pätkä tästä. Muistako mieleen? Joo. Ei ole. Toi on Paolo Andreucci, joka ajaa vieläkin. Sitten hänen kartanlukija Paula, joka on siinä, joka sua kiinnostaa varmaan heti ihan vähän. Paula. Ajopäivän aamun tunnelma oli odottava. Moottorit jyrähtivät käyntiin ja varikkoalueelle tulvi innokasta rallikansaa. Oh, well, he spent all his career obviously with the Fiat Group, and he speaks his Italian, some fun Italian. Troppo piccolo, tu no? Questo piccolo. And he's such a wonderful character. I mean, he's a wonderful guy, and that's why he's so popular. He's idolised by so many people. But equally, Juha, Juha has a great name here. Juha, another great champion and another amazing driver from the years gone by, and both of them together is quite a dangerous proposition. Actually, they're both as mad as each other, but we love them. We absolutely love them. Hullut suomalaiset. Mutta nämä on niin mukavia nämä tapahtumat ja tuolla paikan päällä siellä on tuhansittain aina ihmisiä reittien varrella ja se mikä teidän niin kuin vanhojen kuskien se lämmin henkisyys kun tapaatte aina vuosien jälkeen niin se on ihan semmoinen niin kuin se on todella mukavaa tavata niitä vanhoja kuskeja ja sitä fiilistä. Niin. Vanhat perinteet. Lähet sä mielelläsi aina mukaan tällaisiin tapahtumiin? En mä enää, mutta jos sanotaan just toi aika 10 vuotta sitten, niin silloin oli, mutta totta kai jos joku hyvä juttu tulee, niin aina se kiinnostaa mennä katsomaan, onko jotain vanhoja kavereita ja jos jotain uutta. Ja mekaanikkoja. No sekin vielä, kyllä.
Ja ne vanhat autot, klassikot siellä. Se. Tämä oli 2012 Sanremossa. Ai siitä on niin vähän aikaa. Siitäkin. Näitä järjestetään, milloin vuosittain, milloin joka toinen vuosi. Ja onhan sulla ollut nämä Legend-rallit, mitä me ollaan käyty läpi näissä meidän Joo, kyllä. podcast-jaksoissamme. Eli aina sitä on riittänyt jonkinlaista muistelua ja ihmiset jaksaa muistaa vanhoja kisapelejä. Kyllä. Sitten otetaan tähän yksi aikamatka yhden meidän vanhan Teknavi-pätkän kautta, josta mennään vielä käymään 80-luvulla. Katsokaapas tätä. Muistatko, Markku? No niin, katsotaan. Päänäyttämänä toimii Ahveniston moottorirata Hämeenlinnassa. Markullekin vuosien saatossa menestyksekäs kilpailupaikka. Tähtien kisa mä muistan hyvin. Joo. Järjestettiin 2 vuotta peräkkäin. Joo, Keke oli hankemiehenä. Kyllä. Joo, ja se oli nyt mä muistan, 85. Ja Joo. silloinhan oli yleisöä kuulemma noin 45 000. Kyllä, sitä oli paljon. Tähtien kisa, ja sehän oli siis sellainen, että siinä oli niinku rallimiehet vastaan formula. F1 on kyllä. Joo. Ja teitä rallimiehiä oli sinun lisäksi sitten Salosen Timo. Niin, Timo oli. Sitten oli jotain, olisiko ollut ulkomaalaisia? Ketä oli ulkomaalaisia? Stig Blomqvist. Stig Blomqvist, okei, Ja joo. sitten oli semmoinen kaunis. Michel Mouton. Aivan. Vastaan formulakuskit, ja siellä olikin sitten Keken lisäksi vielä nimimiehinä. Siellä oli kova porukka, siellä oli De Angelis, sitten oli Jack Laffit, sitten oli Nelson Piquet, Mut sä voitit. mutta se oli armoton show. No niin. Yksi mikä oli kova silloin, mä muistan, niin Dingo oli esiintymässä täällä. Roosberg osti Dingon tänne. No, mutta sehän oli silloin kovimmillaan. Se oli kova juttu, joo. Kaikki mitä Roosberg teki, niin tehtiin täydellisesti. Ja isolla rahalla. No, se oli niin kuin Keken juttu, mutta missään ei tingitty. No, oliko perstaskut täynnä seteleitä? Sitä en tiedä. Oliko sitä rahaa paljon käytettävissä siihen aikaan? Enpä tiedä, mutta yleisö tykkäsi showsta. Niin. Ja kyllä näitä showta on järjestetty ennen DTM:ääkin. Kyllä. Ahvenisto oli silloin. Kyllä, Ahvenisto oli, se oli 2 vuotta ja se oli erittäin iso juttu. Joo. Ja sitten se oli hyvin junaltu. Okei, joo. Siinä oli Kekellä sellainen Ortvin, hänen manageri ja Keke, ja ne on semmoisia täydellisyyteen pyrkiviä miehiä. Kaikki kun tehdään, niin tehdään täydellisesti. Mutta tämäkin oli semmoinen, että sai suurta mediahuomiota, kun Keke oli just muutamia vuosia aikaisemmin ollut maailmanmestari ja vähän päätteli uransa Formula 1. Ja te olitte, kun timantteja siihen aikaan rallimestarit, niin siellä varmaan oli aikamoinen. Joo, ja tämä Dingo sitten Niin. päättäjäiset vielä, Dingo tuli ja kaikki, niin olihan se huima elämys. On sitä ennenkin ollut. Keimolassakin oli maailmanmiehiä aikoinaan 60-70-luvulla, mutta tämä vähän nosti semmoista niin kuin maailmantasoa jo sitten, että saatiin Suomeenkin kyllä. mestareita, mutta Keken ansiota tämä. Kyllä, ehdottomasti. Olisiko tässä nyt semmoinen pieni muistijälki, mitä jätettiin nyt sitten ihmisille tuolta 90-luvulta? Mä uskon, että tämä on aika hyvä. Aika hyvä. Kyllä nyt otettiin parhaat päältä tässä. Ei meillä enää hirveästi sinun uraltasi käymättä läpi. Ei oikein lapsuus, mutta se on toinen juttu. Jätetään se. Ja eläkevuodet. Niin. Ei tuo jää eläkkeelle ikinä tuo mies. Eikä pidäkään. No näin on. Joo. Kiitoksia Markku. Olipas Kiitos. hauska taas muistella ja kiitos teille ja palaamme jälleen piakkoin asiaan ensi viikolla varsinkin ja katsokaa Teknavin YouTube-kanavalta näitä videoita. Siellä on vanhoja Teknavin juttuja meidän ja siellä on vanhaa tekniikkaa ja Virtasen Riston ajoja ja vaikka mitä. Kaikki löytyy. Löytyy meidän MTV3-sarjammekin jatkuu tuolla TVn puolella. Tällä kertaa. Mennäänkö syömään? Mennään. Kiitos. Kiitoksia. Näkemiin. Yhteistyössä Nokian Renkaat.